Ja se on morjesta. Nyt jatketaan tätä meidän matkaa. Aha, ja nyt on juna taas siellä jossain edessä. Ei näy tällä raiteella. Nyt katsotaan, että jos luotetaan noihin opasteisiin. Joo, eli nyt se on... on tällä tota noin... raiteella sitten. Pakko vaihtaa raidetta. Ei, tuolla lukee kyllä nyt molemmille toi sama. Niin me ei tiedetä tässä vaiheessa. Tää on just tämmönen. Mun mielestä nyt toisen opasteen olisi pitänyt lukea toisella tavalla. Joo, nyt se nyt tuolla näkyy, että se on toi oikeinpuolimmainen. Meidän ei tarvi siis välittää tosta junasta. Eli minkä takia se näkyy meille, sitä en ymmärrä. Mä kyllä ymmärrän nyt ihan tätä. Nytkin siellä oli välillä 50 ja välillä 60 tuossa seuraavana nopeusrajoituksena. Tosta vaihtuu 60 ainakin. Tankkaamassa melkein täytyisi kyllä tuolla Aachenissa sitten päästä menemään. This is the station operator. You're clear to arrive. We'll mark tracks for you. You're clear to arrive. We'll mark tracks for you. Mä nyt niinku tätäkään ihan ymmärrän, että nyt me ei mukaan olla heidän reitillä. Jotain hämärää mun mielestä siinäkin nyt on. Ja sitten tässäkin, kun tuolla ruudulla lukee, että se tippuu 70, vaikka meidän reitti menee tänne päin, missä se rajoitus on 100. Niin, mikä siitä? Me kyllä nyt totakaan ihan täysin
täytyisi tonne ensin päästä. The station, you've been given clearance. Proceed to entry. Hetkonen, sehän antoi luvan. Luvan tulla. Mutta ruudulla lukee, että meillä ei ole lupaa. Käydään ensin tankkaamassa tää. Lisäksi me mennään lisätään 2 vaunua sinne. Nyt 6 vaunua. Me pyydetään uudestaan. This is the station. We're prepared to receive. Me yritetään tekemään tämmönen aika ihme koukkaus itse asiassa. Katsotaas nyt. Station operator. There's more than a few people on the station today. Tuolta lähtee. Onko me Antwerpeniinkin jäämässä? Ollaan. No niin, nyt tää alkaa niinku
Nyt mä alan hiffaamaan tätä hommaa. Mahtuu 300 ihmistä kyytiin ja täällä on jo 230 jotain tämän pysähdyksen jälkeen. Ja näissä on tosissaan nyt ihan sama mihin sä pysähdyt. Ja tänne, niin tää skippaa tonne toiseen päähän. Nyt on sit jo yli 200 tonnia. Muuten aikataulullisesti myöhässä. Kyllä siitä, kun käytiin siellä tankkaamassa. Hetkonen, minkä takia taas? Minkä takia taas toi GPS ei nyt niinku näytä? Nyt se ei muuten teleportannut sitten laiturin toiseen päähän. Mä en tiedä mikä juttu sekin on, mutta... Siis tuu nyt tonne. Minkä takia? Se kerran täällä on. Ei kun nyt se... Nyt sinne jäi toi. Vaan tossa bugi vai enkö mä osaa sitä käyttää? Et minkä takia toi ei tuu sinne näkyviin? No, sit lähdetään Antwerpeniin. Elikkä päästään Belgian puolelle. Toi ääni mahtaa olla, kun kuuluu tommonen zyt. Tämmönen ääni kuuluu siinä aikaisemminkin jo. Mennyt alta pois.
Siellä se luikki. Luikki karkuun. Taas tuli toi ääni. Jonkun niinku joku ilmoitus siellä jossain muuttuu. Oho, täälläpä pätkii. Tää nyt tapahtuu. Aa, se on näissä missä pitää sitä torvea eikä toi crossing loopi. Ydinvoimalla. Eli ihan kauheesta maisemat silleen muuttunut. Mä tiedän, tekisi ehkä mieli sit, kun pääsee sinne Amsterdamiin, niin lähtee esimerkiksi niin kuin Ranskan suuntaan, että muuttuuko siinä joku tavallaan maisemassa tai joku, koska tää nyt on hyvin samannäköistä ollut ainakin läpi Saksan, että täällä ei ole niin kuin korkeuseroja eikä mitään. Mutta tommosia kivoja yksityiskohtia täällä on, että on esimerkiksi joku metsästys, tommonen tönö ja kaiken maailman kirkkoja. Yllättävän pitkälle välillä, no nyt tässä ei ole kauhean pitkälle, mutta yllättävän pitkälle tuolla jossain noita kaiken maailman rakennuksiakin näkyy, että samantien toi mulle ei ole vielä ihan oikein selvinnyt, että mistä mä tiedän, että missä ajassa mun pitäisi jonnekin pystyä tota selviämään. Nyt teki niin, toi ilmoittaa, että seuraava nopeusrajoitus on 70. Mut se oli vaan, jos sä käännyt tonne vasemmalle, mihin me ei käännetä. Niin kuin näkyy, niin täällä pysyy itse asiassa samana, niin parempi totella opasteita kuin tuota ruudulla näkyvää. Etkö ne missä toi Brysseli olisi ollut? Aa, Brysseli on tuolla. Me lähdetään kääntymään tonne oikealle eli Hollannin suuntaan. Nyt tulee ilmoitus sitten meillä, että tippuu sataseen. Ei tarvi reagoida. Niillä kun juna ei kulje kuin sitä satasta. Pikkuhiljaa pistää tosta yövalot päälle. Sen verran kohta ilta varmaan hämärtymään. Nyt me ollaan about 2 vuorokautta pelin kellonajassa niin tultu. Yhteensä ja nyt mä menen kyllä perhana vielä tota 90 ja ei kun 100 ja ei täällä tule nyt ilmoitus tosta jyrkästä alamäestä.
Näin, eli se oli toi raide. Missä se nyt on sitten? Kyllä. Eli tavallaan kun seuraa pelkkiä opasteita, niin se kyllä tiedät, että ei kannata välittää noista. Noista sitten mitään. Antwerp maini. Station operator here. What can we do for you? You're clear to arrive. We'll mark tracks for you. Nyt teki clear to drive. Ja silti se näin, tossa lukee, että meillä ei ole lupaa sinne saapua. Vielä sanoo siinä, että me ollaan merkattu sulle nyt rata valmiiksi. Ja sit mä vaihdan tuolta GPS-ston tohon, niin se näyttää sen oikein raiteen, mihin siinä mennään, niin onhan se nyt ihan hullua, että sit kuitenkin näin. Se lukee tossa, että meillä ei oo lupaa. Jälleen kerran, on ihme paljon junia hajonnut, ettei ne vissiin pidä kauheat huolta. Meillä on sentään 94% meidän veturi vielä. Nyt nopeusrajoitus nousis, mutta ei nyt varmaan voida oikein kiihdytellä. Ei tiedä Vai onks toi se sama juna edelleen, että tää raide vaan kiertää silleen, että se on tossa noin lähellä. Itse asiassa taisi olla juurikin näin, eli ei sieltä tullut toista junaa, toi rata vaan kiersi niin paljon siinä, että yhdessä tunneleihin siitä olisi päässyt. Säsin taas nopeusrajoitukset, kun rupesin niitä tunneleita siinä ihmettelemään. Raitelmä nyt ollaan menossa tohon.
Näin. Taas me ollaan myöhässä. Okei, itse asiassa nyt meidän on pakko vetää sinne. Täytyykö meidän mukaan käydä tuolla? Ei saakeli täydy. Hello. We've got a few passengers awaiting transportation. En tiedä. Miten nyt mitenkään niinku poikkeuksellista oo kyllä niinku oikeassakaan elämässä, että tulee jollekin laiturille ja sitten venaa siellä jonkun aikaa, minkä jälkeen se käy vaihtamassa raiteen. Mä olin just joku aika sitten tällaista tilannetta itsekin ihan Suomessa todistamassa, että ei siinä nyt silleen ole mitään erikoista, mutta kun musta tuntuu, että täältä ei nyt oikeasti tuu ketään. Pysähdytään tohon nyt. Katsotaan mitä tapahtuu. Ja nyt me mennään tänne päätyyn kyllä. Niin, mutta ei me mitään silti kyytiin täältä oteta. Tää on vähän hämärä. Tai siis tää on hyvinkin hämärä. Eli mihin hemmettiin? Eli kyllä me ohitetaan nyt vaan tosta noin. Sais mennä tänne leftiin. Tostakin vielä leftiin. Okei, nyt tuli toi Amsterdam Main. Tämäkin vähän hassu tää, kun täältä joutuu pakittamaan sit tälleen.
Eiköhän me nyt mennä sinne Amsterdamiin asti, vaikka tästä nyt näin älyttömän pitkä video onkin taas tulossa, mutta... Nyt toi mennyt toi puoli tuntia. Joo, kyllä menetin tonne tunneliin tosta lähtee. Koska toi sit tulee toi New Road Set? Mitä hittoa? Se luki jo se Amsterdam Mine. Nyt ei voi olla kyllä juman kautta rikki näistä junaa edessä, kun meillä on yksi raide tässä vaan. Niin nyt on niinku väittää, että me ei oo käyty tuossa Antwerpenissä. Eli mun on pakko, mä en osaa käyttää tätä. Vaikka mä käytin siinä niinku... Onks se sit niin, että mun ei kuuluisi ottaa yhteyttä radiolla sinne... Sinne tota noin... Liikenteenohjaajan tai mikä onkaan asemalle. Vaan mennä tohon, mihin toi vaan niinku suoraan näyttää. Mut kun siin luki jo Amsterdam Mine, niin mä en nyt oikein ymmärrä, että mihin se siinä muuttu. Nyt on täällä taas punaisena. Mut toi on liian pieni toi väli mun mielestä tossa noilla opasteilla. Kyllä toi täytyy niinku aikaisemmin jo, että tää tulee olemaan punaisena seuraavaksi ja toi toinen ei. Nykimistä. Nyt tulee joku hito sumu vielä tänne. Metriä. Ja tippuu 70 vauhti. Sitä mä tiedän mitkään etäisyydet, kun... Saa yhtään hahmottaa semmosia. Se on näissä mun mielestä aina vaikeeta näissä junapeleissä. Siis varsinkin niinku Train Sim World ja Train Simulator, kun...
jonnekin asemalle tullaan ja sulla on vauhti oikeesti aika pirun paljon. Niin ei mitään käsitystä, että koska sun pitäisi alkaa jarruttamaan silleen, että jälkeen on niitä pysäkkejä sit ihan joka paikassa. Meillä on yli 300 tonnia jo rahaa. Me, silloin kun me lähdettiin sieltä Münchenistä, niin meillä oli hetkonen 102 000 vai? Et me on yli 200 tonnia tienattu pelkästään tällä matkalla. Ja nyt me varmaan sit saadaan ostettua se uusi veturi ja meille jääkin vielä rahaa. Saadaan työntekijä sitten tähän vanhaan. Me laitetaan se ehdottomasti ajamaan jotain matkustajaliikennepätkää ja edes takaisin sitten. Ja tosissaan ensimmäinen tämmönen vähän sumuisempi hetki tässä. Kiva nähdä, että mikä se rahan tulo on sitten tuolla työntekijällä, koska nyt tässä tulee niinku aika paljon mun mielestä rahaa siihen nähden, että että ei ole käyty kuin nyt 3 pysäkillä, niin puhutaan niinku 200 000 eurosta silti. Eipä motorillakaan kauhean kovaa mennä, jos me vedetään 100 ja ajetaan silti ohitte. Hello, this is the operator. We're prepared to receive you and have marked tracks for your arrival. Nyt sit taas tuli ilmoitus, että tervetuloa tohon niinku tekstinäkin. Nyt itse asiassa lukee tuolla ylhäälläkin, että passenger boarding. En mä tiedä. Tässä on jotain outoa, mitä mä en ymmärrä tässä matkustaja. Todennäköisesti aikaisemmille videoille joku on jo kommentoinutkin siitä, mutta tähän mennessä, mutta ei tule samana päivänä nää nyt tehtyä, niin en sitten tiedä niistä kommenteista vielä tässä vaiheessa, jos joku on kommentoinut. Jaha, se olikin vaan 100. Taas juna sitten lähestyy.
lähestykö, että me seurataan vaan opasteita. Okei, siinä oli näköjään liikkuva juna tällä kertaa. Mut se meni taas kerran tuossa viereisellä raiteella. Kyllä tässä kohtaa pitäisi olla kans opasteet. Me nyt ilmeisesti niin ollaan jo Amsterdamissa, mutta taas tuli tommonen ihme ääni. Ei mitään hittoa. Niin tuolta ois saanut. Tuolta olisi saanut sitä postia. Ei, mä jotenkin ajattelin, että nyt postit haetaan noilta matkustaja näiltä asemilta eikä näiltä varehausseilta. Niin, toikin nyt olisi ollut tuolla, toi ykkönen. Niin me mentiin nyt niinku jo väärään. Ei saamari. Tätä mä en vaan niinku osaa tätä.
Eli mun on niinku pakko aina laittaa toi. Miksei se voi suoraan näyttää siihen, mihin me niinku ollaan menossa. Nyt teki tossa oli toi varehaussa niin lähellä, että se näytti melkein koko ajan sinne. Kunnes se sit niinku 1-2 ois ollutkin tossa. Se on täällä. Onkohan muuten Amsterdamissa tän näköinen, että onko tässä yritetty niinku vähänkään mallintaa näitä? Asemia. Noin. Inside boarding, eikö se nyt oo? Miksei toi piippaus voi kuulua tonne? Jos paljon nyt ollaan myöhässä, miksi tää tekee tämmösen, niinku tota mä en kans ymmärrä. Ui, nyt saatiin jo. Jonkinnäköistä auki. Nyt meillä ei pitäisi olla tota. Hello, this is the. There's more than a few people on the station today. Miksi meillä on porukkaa kyydissä? Mihin ne on menossa? On 8 tuntia kaiken kaikkiaan tänne kauemmin aikaa, kun olisi pitänyt. Nyt me otetaan kyllä toi pois. Ja. Toi pois ja noin. Mä menen tonne vasemmalle, olko nyt väärin tai ei. Me nyt kuitenkin päästä tuonne vasemmalle, niin miksi se nyt menisi tästä sit jo? Puolta päästään, eli toivottavasti ei muuten ole semmonen, että siitä ei tulla veturin siinä niin sanotulla oviaukolla, koska muuten mun täytyisi mennä toisinpäin. Toisinpäin siihen.
Meillä on 400 tonnia rahaa. Ilmeisesti tää kelpaa. Kyllä. Toi on pakko tehdä. Ui, me saatais tällänenkin. Tää olis pelkkää matkustajaa, mut ei se haittaa. Näyttää niin pirun siistiltä. Noin. Okei. Wow. Tää on siistin näköinen, mutta mistä? Employee list. No niin. Tää ero näillä nyt on. Hetkonen, kakkonen, tuon kolmonen. Palkataan se. Aina ei nyt jäänyt tonne. Employee. Great task. Ton. Okei, eli tuolta. Se niitä voi enempää laittaa. Entäs jos se menisi vaan Amsterdam, Antwerp, Aachen väliä. Confirm task. Vitosen per matkustaja.
Ja mehän tehdään tästä sitten semmonen homma, että katsotaan nyt nopeasti tätä junaa. Nyt on kyllä pähee. Todella paljon. Vähempi kuin edellinen. Varmaan kulkeekin. Kulkeekin itse asiassa kovempaa. Vertais tohon nyt, kun ei olla enää tässä alueella, niin ilmastointi vähän viileämmälle. Wow, nyt mä pystyn vaihtaa kabiniin suoraan, mun ei tarvitse kääntää tätä. Ei, onks täällä muuta? Siisti. Tää on muuten siistin näköinen juna. Ei mitään, mä päättelen tän ylipitkän tunnin videon ja me palaillaan taas seuraavilla videoilla. Se on nyt. Morjesta!